Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Mä oon monesti täällä YouTubessa ja myöskin Instagramin puolella puhunut siitä, että mä oon ollut täällä Ivalossa Husky Safari -oppaana 2016 ja 2017 talven. Ja viime videolla mä mainitsinkin siitä, että mä kaivelin mun vanhalta läppäriltä kuvia ja videoita, mitä mä oon kuvannut silloin sen talven aikana. Ja mä ajattelin, että mä tekisin tämmösen koostevideon siis siitä talvesta, koska mun mielestä ihana on katsoa kaikkia vanhoja kuvia ja videoita. Ja mä muistan, että mulla oli silloin ajatus, että mä tekisin semmosen koostevideon. Ja itse asiassa mä oon semmosen joskus tehnytkin. Ja se on ollut täällä mun YouTube-kanavallakin. Silloin 2017 mä sen latasin tänne, mutta nyt mä oon joutunut poistaa sen, koska siinä oli käytetty jotain musiikkia, mitä ei voi käyttää tekijänoikeussyistä nykyään. Ja muutenkin mä halusin tehdä nyt semmosen päivitetyn version siitä videosta, koska ehkä mun videon editointitaidotkin on tässä muutaman vuoden aikana kehittynyt, niin halusin nyt tehdä siis uudestaan sen. Ja mä muistan silloin, kun mä olin täällä töissä siellä safarilla ja mä kuvailin niitä kaikkia videoita ja kuvia sen talven aikana, niin mä silloin oikeastaan ekan kerran innostuin tästä vlogkaamisesta, mutta se ei ollut semmoista ehkä vlogkaamista. Mä muistan, että mulla ei ole mitään semmoisia videoita, missä mä puhuisin kameralle ja kertoisin asioita, vaan mä otin kaikista erilaisista hetkistä videoita ja kuvia vähän sillain niinku muistoksi itselle. Ja mun mielestä niitä on tosi ihana katsoa ja muistella sitä talvea. Ja syy, miksi mä tulin tänne oppaaksi, niin vuosi ennen kuin mä valmistuin lukiosta, niin mä näin Facebookissa ilmoituksen, että sinne mun työpaikalle etitään safariopasta. Ja mä innostuin siitä, koska mulla oli itellä koiria. Mulla oli sillä hetkellä 4 omaa koiraa. Ja mä soitin sit sinne työpaikalle, että hei, mä vuoden päästä valmistuisin lukiosta, että pääsenkö teille vuoden päästä töihin, ja mulle näytettiin vihreätä valoa. Ja sitten siitä mentiin vuosi eteenpäin. Mä valmistuin lukiosta silloin 2016 syksyllä, ja marraskuussa 2016 mä muutin tänne. Vaikkakin kuukausi ennen kuin mä muutin tänne Ivaloon, niin mun äiti kuoli, ja silloin oli vähän semmonen niin kuin oli vähän semmoinen ristiriitainen ajatus siitä, että haluanko mä lähteä tänne ihan tuntemattomaan paikkaan yksin ja vielä tosi iso niin kuin suru ja noinkin iso asia oli tapahtunut, mutta sit mä päätin, että vitsi, että jos mä en nyt lähe, niin ei mulle tuu niinku semmoista hetkeä, että mä sit pystyisin lähteä, koska mä oli ajatus, että mä haen tonne fysioterapiakouluun, mikä sit alkoi Seinäjoella 2017 syksyllä, niin mulla oli siinä se puolen vuoden niinku väliaikaa toteuttaa se, ja silloin mä ajattelin, että nyt mä meen, tai sitten mä en mene ollenkaan, ja onneksi tulin, koska niin paljon kaikkia hyviä asioita on tapahtunut niin kuin sen jälkeen ja niin kuin siitä, että mä uskalsin mennä epämukavuusalueelle ja toteuttaa sen mun haaveen tulla tänne. Ja mä löysin silloin samasena talvena Mikon täältä, kenen kanssa mä nyt asun tässä talossa, minkä te oottekin nähnyt monta kertaa. Mutta ei enempää höpinöitä, mä haluan nyt näyttää teille sen koosteen, minkä mä oon tehnyt, joten enjoy!